Hyvää aamupäivää minunkin puolestani ja kiitos kutsusta tänne avoimeen Raamattukouluun ja tähän erikoisteeman ympärille. On varmaan helpoin nyt niin, että merkkaatte pikkasen lyijykynällä itsellenne ylös kysymykset, jotka tulee mieleen, ja varmaan tuossa varttia vaille 12 avataan sitten tämä pieni keskustelu, koska teknologia on nyt joskus tässä etäkokouksissa, kokoontumisissa sen kaltainen, että helpompi tehdä ne kaikki sitten yhtä aikaa. Tässä on otsikossa monta haasteellista sanaa, yhteiskunta, sitten on vaikuttava, sitten on kristitty ja sitten on vielä nykyaika. Jokainen sanahan näistä sinänsä ansaitsisi oman selityksensä, mutta emme mene siihen sen kautta, vaan kristittynä politiikassa yritän jakaa tämän esityksen seuraaviin teemoihin. Ensinnäkin, mikä mies on kyseessä, kerron vähän taustastani. Sitten kysymys, mitä politiikalta odotat, se tarkoittaa meitä kaikkia, jotka tässä kanavalla ovat. Yritän hahmottaa, mitä kaikkea tuolla saatetaan tarkoittaa, hieman maallisesta ja hengellisestä, en mene siihen kovin syvälle, mutta vähän raamia tähän. Ja sitten heitän ajatuksia hyvän yhteiskunnan 7 kriteeriä. Katsotaan vähän Mooseksen ajatuksia, katsotaan vähän nykypäivää ja tulevaakin tuollaista periaatteellisempaa näkökulmaa ja sitten tilaa keskustelulla. Eli tervetuloa mukaan. Olen siis Jouko Jääskelen, syntynyt vuonna 1952 Kymenlaaksossa. Olin siellä mukana nuorisoherätyksessä jo 60-luvulla. Kouvolan lyseosta pääsin ylioppilaaksi yhteiskuntatieteiden maisteriksi Tampereelta tiedotusopista ja sosiologiasta. Olin siellä opiskeluaikana muun muassa opiskelijalähetyksen puheenjohtajana ja sitten erilaisissa politiikan järjestötehtävissä Suomen kristillisen liiton ja sitten kristillisdemokraattien piirissä vuodesta 1977 aikaan alkaen ja sitten myöhemmin myöskin 14 vuotta puoluesihteerinä. Eduskunnassa jäsenenä olen ollut 4 kautta, eli 16 vuotta. Vuonna 15 päättyi viimeisin jakso näistä. Eduskunnan kokemus oli aika monissa valiokunnissa, perustuslakivaliokunnassa, valtiovarainvaliokunnassa ja niin edelleen. Näitä asioita on tietysti nyt tulee seurattua mielenkiinnolla, mitä kaikkia nuokin valiokunnat saavat aikaan. Olin eduskuntaryhmän puheenjohtajana myöskin 6 vuotta. Tuon jälkeen olin Helsingin kansanlähetyksessä, tein väitöskirjaa ja olin osa-aikainen piirijohtaja ja sitten myöskin väitöskirjan valmistuttua koko liikkeen talousjohtajana tuolla Ryttylässä. Eli opiskelin valtiotieteiden lisensiaatiksi ja väittelin tohtoriksi vuonna 2008 aiheesta yhteisöllisyys juutalaisessa yhteiskunnassa sekä Israelin valtion itsenäisyysjulistuksessa. Tämän hetken tilanteesta voin kertoa, olen siis kirkolliskokouksen jäsen 2. kautta ja myöskin sen lakivaliokunnan varapuheenjohtaja. Tällä hetkellä meillä on mielenkiintoinen tehtävä, kirkkolaki on uudistuksessa, eduskunta hieman lähetti sen toiselle kierrokselle ja joudumme miettimään siinä sekä suuria linjoja että yksityiskohtia ja toivon mukaan uusi kirkkolaki aika pitkälti vanhassa muodossa, mutta kuitenkin uusi tulee toivon mukaan tänään tämän edessä olevan syksyn eli tämän vuoden aikana sitten valmiiksi kirkolliskokouksesta. Sen jälkeen se menee eduskuntaan ja se pitää siellä joko hyväksyä tai hylätä kirkkolain ja kirkon autonomian mukaisesti. Olen myöskin Vantaankosken seurakuntaneuvoston jäsen ja pitkään toiminut Vantaan kaupungin valtuustossa ja vuodesta 1989 alkaen tällä hetkellä myöskin kaupunginhallituksen jäsen. Perheeseen kuuluu puoliso, 3 lasta, jotka on tietysti jo aikuisia, edelleen 3 lasten lasta. Väitöskirja, jonka mainitsin tässä äsken, sen ohella olen kirjoittanut muun muassa juhlien juhlat selityksen vanhan testamentin juhlista ja niiden siitä, miten ne näkyvät uuden testamentin valossa. Uutta yhteisöä etsimässä ilmestyi vuonna 2017 päivän kustantamana. Käyn läpi eurooppalaisia aatteita marksilaisuudesta, islamista, valistuksesta, kristinuskosta, juutalaisuudesta, vihreästä liikkeestä, siitä minkälaisia toiveita ja ajatuksia itse kullakin aatesuunnalla on ollut hyvästä maailmasta ja pyrin sieltä löytämään sitten eriävyyksiä ja joitakin yhtäläisyyksiä. Ainakin ongelmat yleensä ovat aika samantyyppisiä, vähän eri ongelmia sitten pystytään vastaamaan tai yritetään vastata.
Toivon tulevaisuus -kirja ilmestyi viime vuonna 2020. Siinä käyn läpi erilaisia ihmisten kirjoittamia utopioita useammankin sadan vuoden ajalta, joita vähän pintaraapaisua niistä, ne ovat suuri ala. Ja sitten katson, mitä Raamatun profetiat sanovat tulevaisuudesta. Tällä hetkellä työn alla on ja toivottavasti valmistuukin jossakin vaiheessa kirjainen Isänmaallisuus globalismin ja kansallismielisyyden puristuksessa. Sanoisinko, että suhteellisen ajankohtainen aihe Suomessa, Euroopassa ja jopa maailmallakin. Katson sitä enemmän Euroopan taustaa vasten, ennen kaikkea sitten Suomen historiaa muutaman läpileikkauksen verran. Tuohanhan ei yhteen kirjaan mahdu tuollainen aihe tietenkään perusteellisesti tutkittu. Ajatusautoma kompassin jäsen, hallituksen jäsen olen myöskin. Sitten itse päivän teemaa, mitä odotat politiikalta, mitä se politiikka meille on, onko se yhteisten asioiden hoitamista, sitähän se tietysti parhaimmillaan on, monia muitakin määritteitä sille on annettu ja maailmalla näkyy hyvin monenlaista tapaa tehdä politiikkaa ja siitähän lehdet ja tiedotusvälineet meille jatkuvasti kertovat, että vähän voi sanoa, että monta ihmeellistä asiaa on maailmassa. Jos tietyllä tavalla yksinkertaistaa asiaa, niin voidaan sanoa, että on neljä periaatteellista vaihtoehtoa. Me voimme toivoa politiikasta niin kuin muustakin elämästä, utopiaa, visiota. Voimme käydä läpi esityslistaa tai voimme olla sitten dystopian, eli tuollaisen kielteisen tulevaisuuskuvan ääressä. Ja täytyy sanoa, että nämä kaikki esiintyvät myöskin politiikan ideologioissa, nämä näkökulmat. Osin niiden käytännöissä, mutta myöskin Raamatussa, jonka äärellä tässä tietysti pyrimme tänään erityisemmin olemaan. Mikä sitten on tällainen utopia? Se on jotakin ihmiselle ja ihmisille mahdotonta, mutta usein utopia innoittaa kirjoittajaa, joskus se innoittaa kannattajakin. Ja täytyy sanoa, että näinhän sitten se pettymys myöskin on usein suuri. Utopia voi olla suuri ja pettymys sitten vielä suurempi. Raamatussa on monia profeetallisia utopioita, tulevaisuuden kuvia siitä, mitä suunnitelmia Jumalalla on, mitä hän aikoo tehdä. Niin kuin tiedämme Raamatun historiasta, vanha testamentti ennusti Messiaan tuloa. Jeesuksen tulo oli sitten erilainen kuin mitä ihmiset ajattelivat, mutta joka tapauksessa hän toteutti sen, mikä varten hän oli lähetetty maailman syntien sovituksi. Siihen liittyy sitten muitakin tulevia ulottuvuuksia, jotka Raamatussa myöskin löytyvät. Monet tällaiset Raamatun utopiat ovat innoittaneet ihan maallisen politiikan ideologioita ja kirjoittajia. Raamattu kuitenkin pitkään oli tärkein sanallisessa muodossa oleva teos, jota ihmiset saattoivat yleisemmin lukea ja johon tutustua. Ja se näkyy myöskin sitten näissä ideologioissa ihan sieltä 1500-1600-luvun utopioista alkaen. Raamatun profeetalliset tulevaisuuden kuvat perustuvat Jumalan luomissanaan, ne eivät ole politiikan tekijöiden ajatuksia ja toimintaa. Tiedämme, että kristikunnan piirissä noihin näkökulmiin on suhtauduttu hyvin monilla tavoilla. Jotkut pitävät niitä kauniina, oikeutettuina ihmisten toiveina ajatuksina. Minun ajatukseni on, että ne ovat Jumalan lupauksia, jotka aikanaan toteutuvat. Jumala on ne sanonut ja se, minkä hän on sanonut tässä tapauksessa profeettojensa kautta, niin se aikanaan toteutuu. Aikaa ja paikkaa emme sitten tiedä. Ne ovat hänen hallussaan. Visio on taas tähtäimenä hyvä tulevaisuus. Se on jotakin inhimillisten mahdollisuuksien rajamailla. Jos olet tutustunut puolueiden ohjelmiin, vaikkapa Suomessakin, niin usein siellä on tällaisia visioita. Jokaisella itse arvostavalla järjestöllä ja liikkeellä on myöskin kirjattu, niin kuin nykyisin sanotaan, visio ja missio. Monet esittävät siis visioita, puhun nyt politiikan parissa, ja aika usein on kyse tällaisista mikroutopioista. Se on vision jalostettu muoto. Sanotaan nyt vaikka tämmöinen tärkeä asia kuin meidän ikääntyvän väestön hyvä terveydenhuolto. Poliittinen ryhmä puolue saattaa laittaa tavoitteen
ihan mitattavan tavoitteen, koska tapahtuu, miten hyväksi kehitetään, paljonko se tulee maksamaan. Näitä visioita on hyvin paljon, varsinkin ennen vaaleja. Sitten aina jää nähtäväksi vaalien jälkeen, ja miten ne sitten toteutuvat. En puhu nyt tästä yksittäisestä asiasta, joka on hyvin, hyvin tärkeä politiikan lohko, vaan yleisesti vaalien alla näiden visioiden tai mikroutopioiden yhteishinta on yleensä näin vähän humoristisessa mielessä sanottuna kymmeniä miljardeja ja toteuma on sitten usein vain prosenteissa. Tämäkin on eräs asia, jota voi politiikalta odottaa. Esityslista on taas sitä politiikan arkea. Se perustuu todellisuuteen ja käytettävissä oleviin resursseihin, niin kuin tiedämme Suomessa. Hyvät asiat tällä hetkellä, aika monet joudutaan toteuttamaan velkarahalla, sekin aikanaan sitten maksetaan. Yleensä esityslistatkin ovat näyttäneet aika hyviltä, kun lisää jaettavaa on ollut tänä päivänä todellakin koronakriisin ja talousongelmien keskellä. Hyvät asiat ovat tietysti enemmän siinä, mitä lainataan tulevaisuudelta. Tietysti itse sairauden hoito on myöskin tärkeä esityslistan asia. Se on pystyttävä hoitamaan. Eli voi sanoa, että nykyisellään esityslistakin merkitsee usein jonkin olemassa olevan vähentämistä tai sitten vähän nyt huumorimielessä lainausmerkeissä holtitonta, mutta sanotaan ainakin hyvin aktiivista velanottoa. Näissä esityslistoissa on usein se ongelma, että ne eivät innosta montaakaan uutta äänestäjää. Pidämme itse ikään kuin liian itsestään selvänä, että me voimme hoitaa asioita hyvin. Se on ikään kuin lähtökohta olettama. Asianahan on tavattoman suuri ja hieno asia Suomessa ja Pohjoismaissa, monessa muussakin maassa onneksi, joissa monissa on vahva kristillinen tausta yhteiskunnallamme, että voimme hoitaa asioita hyvin, että asiat hoidetaan hyvin eikä huonosti. Eli ei tuo esityslista ulottuvuuskaan ole huono asia. Dystopia, se on utopioihin liittyvä eräs taiteen, tieteen ja kirjoittelun laji, huono tulevaisuus. Ajatellaan, että kaikki menee vain taaksepäin ja tuhoon. Näitäkin ennustajia on aina ollut ja niitä on myöskin ympäristökysymysten äärellä. Dystopia on myöskin sitä, että jos emme muuta tapojamme ja ryhdy toimimaan toisin, niin hukka meidät perii ja joskus nämä dystopiat sitten auttavat myöskin toimimaan asioissa paremmin. Raamattu tuntee tämän tulevaisuuden kuvan oikein hyvin. Myöskin Uudessa testamentissa myöskin Jeesuksen omat sanat monessa kohdassa kuvaavat uhkan ja vaaran mahdollisuutta. Hän puhui niistä aikanaan ajalleen, opetuslapsilleen ja kansansa, omaisuuskansan jäsenille. Ja monet raamatun kohdat ovat siellä olemassa, jotka haluavat ohjata meitä oikeaan elämään myöskin tänä päivänä. Ne ovat myöskin varoituksen ja oikean ohjaamisen sanoja. Eli siellä tietokoneen äärellä tai muuten tätä seuratessa voit merkitä itsellesi, mitä näistä neljästä kannatat. Voit tässä oikein käsiä nostattaa, mutta voit mielessäsi miettiä, mikähän noista neljästä nyt sitten on se, mitä eniten yhteiskunnalta ja politiikalta ja vaikuttavilta kristityiltä odot, mitä pitäisi tehdä. Toinen suuri kysymys on kysymys maallisesta ja hengellisestä. Olen itse siis vuodesta 1971 alkaen, jolloin pääsin Tampereen yliopistoon lukemaan tiedotusoppia sosiologiaa. Eli nyt tässä 50 vuoden ajan näitä yhteiskunnallisia kysymyksiä pohdiskellut. Joskus olen tullut vähän sellaisen toteamuksen ääreen, että joskus kun ihan ammattini puolesta, opiskelun puolesta joutuu tällaisia, niin kuin sanotaan, maallisia asioita pohtimaan, niin se ei ole kaikille tarpeeksi hengellistä. Sitten taas kun maallisen vallan puolella erilaisissa yhteyksissä pyrkii sitten tuomaan esiin näkökulmia, että mitä hän Raamattu ja kristillinen usko näistä sanoisi, mitä pitäisi tehdä, niin siellä monet ainakin mielessään, eivät aina sitä ääneen sano, mutta mielessään ajattelevat, että mitenköhän tuokin uskonto nyt sitten tänne politiikkaan ollenkaan kuuluu. Eräs tapa tätä problematiikkaa ratkaista ja jaotella on tämä vanha
maallisen ja hengellisen jako. Ja tässä nyt hieman siteeraan, pikkasen vapaasti, mutta siteeraan kirkolliskokouksen perustevaliokunnan mietintöä. Itse asiassa ihan tästä vuoden vaihteelta 2021, jossa he ottivat sitten meille sinne lakivaliokunnan avuksi periaatteellisia kantoja, näkökulmia maallisen ja hengellisen suhteesta Suomessa. Ja siihenhän myöskin tämä kirkkolakiasia kuuluu. Kirkkolakihan on Suomessa siinä mielessä hyvin poikkeuksellinen laki, että kirkolliskokouksella on siinä yksinomainen aloiteoikeus ja eduskunta todellakin voi vain pyytää siihen korjauksia ja sitten kun se on siinä kunnossa, missä se on, niin sitten joko hyväksytään tai hylätään. Maallinen ja hengellinen. On ajateltu, että Lutherin tämä niin kutsuttu regimenttioppi, eli näkemys Jumalan kahdesta hallintovallasta, auttaa ymmärtämään, millaisessa suhteessa kirkolliset ja yhteiskunnalliset kysymykset ovat toisiinsa. Ja ikään kuin sellainen Lutherin ja hänen seuraajiensa ja meidän ajatus on, että regimenttiopin mukaan Jumala lahjoittaa maallisen ja hengellisen regimentin välityksellä ihmisille hyvää sekä tekee heistä hyviä ja vanhuskaita. Eli tämä hyvä liittyy tietysti enemmän tänne maallisiin asioihin, maallisen regimentin kautta saamme ruokaa, rauhaa, järjestystä, lakeja noudatettavaksi ja rangaistuksia, jos sitten teemme vahinkoa toisille tai joskus itsellemmekin. Hengellisen regimentin kautta meistä voi tulla vanhurskaita Jumalalle kelvollisia evankeliumin julistuksen kautta. Ja sitten tuo hengellinen muutos myöskin saattaa vaikuttaa ja vaikuttaakin enemmän tai vähemmän myöskin meidän arjen käyttäytymiseen. Lutherin aikana tilanne oli tietysti hyvin toinen kuin tänä päivänä. Voisi sanoa, että ylipäänsä ruhtinaat hallitsijat silloin kävivät pyhänä kirkossa ja kuuntelivat elämän ohjeita, yleisiä yksittäisiä tai täsmällisempiä tai yleisiä ohjeita siitä, miten sitten arjen elämässä tulee toimia. Tänä päivänä tilanne on ehkä jonkin verran toisenlainen. Mutta periaatteessa eivät maallinen ja hengellinen regimentti ole erossa Jumalasta. Luterilainen käsitys lähtee siitä, että molemmat ovat Jumalan toiminta. Voi sanoa, että oikea jäsen, Jumalan oikea jäsen käsi, jos näin voi sen asian kuvata, niin kuin usein on kuvattu. Luther katsoi, että ulkoiseen käskyyn ja pakkoon perustuvat teot kuuluivat maallisen regimentin piiriin, sisäisestä hyvyydestä pumpuavat teot olivat taas hengellisen regimentin piirissä. Antti Raunio näin tulkitsee. Tämäkin on tietysti hyvin suuri yleistys. Jos ajatellaan, että kirkko on hengellinen regimentti, joka ei tietysti sinänsä ole yksi yhteen näin. Kyllähän hengellisenkin elämän ohjauksessa joudutaan käyttämään ohjeita, jopa pakkoa. Sitä varten ovat tuomiokapitulet ja kirkkolait ja muut olemassa. Eli se raja ei mikään kuin mene siinä kohdassa, missä kirkko alkaa ja missä käräjätupa taikka eduskunta päättyvät, mutta yleisesti ottaen hengellisen regimentin ajatus on se, että ihmisessä tapahtuu hengellinen muutos ja murros, joka sitten vaikuttaa myöskin hänen elämäänsä. Toisaalta sitten ulkoiseen käskyyn ja pakkoon perustuvat teot maallisessa regimentissä. Tänä päivänähän maallinen regimentti pitkälti hoitaa monia muitakin asioita. On olemassa sosiaaliturvaa, on eläketurvaa, monenlaista turvaa ja ajatusta, miten ihmisten teot saataisiin ja yhteiset teot vaikuttaisivat meille hyviä asioita. No, ovathan ne käskyjä ja pakkoja tietysti kaikki nämä, mutta ne eivät ikään kuin kulje negatiivisen kautta, vaan säätelevät koko meidän elämäämme ja antavat sinne mahdollisuuksia. Eli tänä päivänä vanhan asetelman, Lutherin ajan asetelman ymmärtäminen ja pitkään sen jälkeen olleen asetelman ymmärtäminen tietysti vaatii vähän paneutumista. Viime vuosikymmeninä suomalaisessa keskustelussa on pyritty soveltamaan regimenttioppia modernin yhteiskunnan herättämiin kysymyksiin. Ja tässä perustevaliokunta toteaa, että keskustelu heijastaa aikaa, jolloin luterilainen kirkko oli nykyistä vahvempi osa suomalaista yhteiskuntaa. Ja juuri näinhän on. Jos heijastamme sinne Lutherin aikaan tai toki lähemmäksikin, niin löydämme sieltä ajatuksen ja todellisuuden, jossa todella maallinen hallitsija tai virkamiehet
kävivät sunnuntaina kirkossa, kuuntelivat, mikä on oikein. Ja sitten ainakin siinä hengessä sitten halusivat arjen töitä sitten tehdä. Tänä päivänä erilaisista syistä, joihin kohta palaan, ikään kuin hengellisen regimentin roolia ei nähdä samalla tavalla maallisen vallan piirissä. Pyritään jakamaan sekä käskyt että hyödyt. Hengellinen regimentti, seurakunnat, kirkko on ikään kuin syrjässä. Vähän ajatuksella hoitakoot omat asiansa. Ne eivät ole valtavirta, tai se kirkko ei ole, ja seurakunnat eivät ole valtavirtaa ihmisten elämässä. John Wikström muistuttaa, että regimenttiopista on johdettu kaksi vastakkaista tulkintaa, ja sitten löytyy toki se kolmaskin, joka on ehkä pätevämpi. Yksi vaihtoehto on se, että kristinuskolla ei ole mitään tekemistä yhteiskunnallisten asioiden kanssa. Ja näinhän usein sanotaan, älkää sotkeko sitä uskontoa tänne politiikkaan, näinhän usein sanotaan, se on hyvin tunnettu sanonta. Siinä vaan silloin unohdetaan, että kaikissa maallisissakin ideologioissa ja toimintatavoissa niissä on aina joku ajattelutapa, joku uskomusjärjestelmä ja ovat siinä mielessä hyvinkin sukua uskon elämästä, uskosta, kristinuskosta tuleville arvojohdannaisille. Mutta tällainen suorastaan aika piintynyt ja hyvin yksinkertaistettu mielipide on hyvin tavanomainen. Toinen vaihtoehto on, että kristinuskon olisi ohjattava kaikkia yhteiskunnallisia asioita. Siinä tulemme tietysti vaikeuksiin siinä mielessä, että yhteiskunnalliset kysymykset ovat hyvin monimutkaisia ja esimerkiksi ajatus siitä, että miten tietosuojaan liittyvät kysymykset sitten voidaan ratkaista uskonnolliselta tai kristilliseltä pohjalta. Siinä täytyy varmaan muutamakin ajatushyppy ja ajatuksen kehittäminen tehdä. Tietysti oikeudenmukaisuus, totuus ja rehellisyys ovat tällaisia asioita, jotka niitä noudattavat, mutta suoraan sitten kristinuskosta ja nimenomaan siitä ajatuksesta käsin, että kirkon evankeliumi on kristinuskon ydinosaamista ja ydinasia, niin siitä ei tietysti voida paljon johtaa. Silloin mennään juutalaiskristillisen maailman ja aatteen sisällä olevaan ihmisen elämää ohjaavien asioiden ja lakien puolella ja ajatellaan, että sieltä voidaan asioita ohjata. Kohta tätä katsomme vähän tarkemmin. Kumpikaan näistä tulkinnoista ei tee oikein oikeutta regimenttiopille. Wikström on muistuttanut, että hengellisen regimentin ei pidä käyttää poliittista valtaa, eikä se voikaan sitä käyttää, mutta sen tulee muistuttaa, miten poliittista tehtävää ja virkaa hoidetaan. Tämä on hyvin tällainen luterilainen näkökulma. Jos menemme roomalaiskatolisen kirkon pitkään historiaan, pitkällä historialla katsomme, siellä on vahvemmin kuin luterilaisuudessa lähestytty poliittisen vallan käyttöä, tai katsomme sitten idän kirkon, ortodoksisen kirkon pitkään historiaa, niin sieltä taas sitten löytyy hieman toisenlaista tulkintaa, jossa kirkko on enemmän tai vähemmän sitten lähellä maallista valtaa ikään kuin, en nyt voi sanoa sen apuna, mutta sen toimintakumppani. Tässä mielessä tämä regimenttioppi ikään kuin siitä, että kaksi tahoa keskustelee keskenään, maallinen ja hengellinen regimentti keskustelevat keskenään, sanovat reilusti mielipiteensä, ajatuksensa ja ottavat toivon mukaan opiksi, niin se on hyvin tämmöinen luterilainen näkökulma. Eeva Martikainen tuon mietinnön tai lausunnon tekstin mukaan toteaa, että hengellisen ja maallisen regimentin erottelu ei tarkoita samaa kuin erottelu kirkon ja valtion väliin. Sen sijaan hengellinen ja maallinen regimentti määrittävät sekä kirkkoa että valtiota. Regimenttioppia ei tule tulkita siten, että valtio olisi omalakinen toimija. Jumalan laki yhdistää hengellistä ja maallista regimenttiä, koska se on kaikille ihmisille heidän ihmisyytensä perusteella yhteinen Jumalan laki. Tämä on meidän luterilainen ja minun mielestäni hyvin raamattuun perustuva näkemys. Se, että se on hyvin kiistetty
kiistelty ja käytännössä usein unohdettu, niin se on sitten sitä tämän päivän politiikan todellisuutta. Regimenttioppi ei anna suoraan välineitä esimerkiksi kirkon ja valtion suhteen ymmärtämiseen. Regimentit eivät rajaudu siten, että hengellinen regimentti koskisi vain kirkkoa ja maallinen regimentti vain valtiota tai yhteiskuntaa. Ja mietintö toteaa, tai lausunto toteaa, että sekä kirkko että valtio kuuluvat niin hengellisen kuin maallisen regimentin piiriin. Esimerkiksi kirkollisen säädöspohjan voi tulkita kuuluvan kokonaan maallisen regimentin piiriin, riippumatta kuka säädökset säätää, koska säädösten noudattaminen perustuu viime kädessä pakkoon ja sanktioihin. Ja mitkä nämä ongelmat sitten ovat olemassa siinä, että tätä maallista ja hengellistä Lutherin ja luterilaisuuden regimenttioppia ei oikein hyväksytä tai tulkita valtavirraksi tämän päivän yhteiskunnassa elämässä. Ehkä siinä eräs suurimmista syistä on se, että enää ei noin yleisesti ottaen tunnusteta ihmisten päätösten yläpuolella olevaa auktoriteettia. Eli maallinen lainsäätäjä ei enää erikseen tarkistuta. Ei sillä ole tapana tarkistuttaa, kun on parhaat mietinnöt ja mietiskelyt tehty, miettiä erikseen sitä, että mitä Raamattu nyt tästä sanoo. Jos Raamatun näkökulman, oikean ja totuuden näkökulma Raamatun näkökulmasta haluaa lainsäädäntöä saada, niin se on siinä prosessissa saatava. Ei ole mitään yleistä sitoutumista tällaiseen uskonnon auktoriteettiin. Toinen asia, joka on siis paljon muuttunut, on se, että valtaa eivät pidä ruhtinaat tai kuninkaat, tai sanoisinko tällaiset harvalukuiset vallanpitäjät, jotka voisivat määrätä oikeasta elämäntavasta. No tietysti tänä päivänä voimme kysyä, että onko tiedotusvälineillä tai viihdeteollisuudella tai jollakin tällaisella sitten hyvinkin suuri merkitys siitä, miten ihmiset kokevat oikean elämäntavan. Näinkin varmaan on, mutta tällaisessa virallisessa formaatissa ei ole tällaista pientä eliittiä enää, joka määrittelee näkökulmaa. Voisi sanoa jopa niin, että on oltu osittain valmistautumattomia siihen, miten kristityt voivat vaikuttaa tai mitä heidän pitäisi vaikuttaa valtaan ja pitää valtaa ja vaikuttaa vallankäyttöön uudessa asetelmassa, joka siis tällaisena edustuksellisten elimien ja yleisen äänioikeuden ja vallankäytön muodossa nyt on ollut kuitenkin toista sataa vuotta vallassa ja sitä ennenkin tietysti on ollut. Ei yleiseen ja yhtäläiseen äänioikeuteen perustuvia järjestelmiä, mutta kuitenkin kansan vallan ajatukseen perustuvia järjestelmiä. Siinä tietysti Yhdysvaltain perustuslain säätäminen ja Ranskan suuri vallankumous ovat olleet siellä 1700-luvun lopulla tämmöisiä suuria rajapyykkejä tässä suhteessa. Meiltä on siis puuttunut käsitteitä ja toimintatapoja ja on siis syytä, jos ei nyt ottaa ihan uusia välineitä käyttöön ajattelussamme, niin kuitenkin nostaa kaikki parhaat perinteemme ja kaikki parhaat kokemuksemme sieltä käyttöön. Ja on myöskin hyvä pohtia hieman käytännön asetelmia. Ja nyt olen jakanut tämän loppuajan sillä tavalla, että otan hyvin tällaisia käytännön esimerkkejä vähän luettelunomaisesti siitä, miten kristitty vaikuttava kristitty voi vaikuttaa tämän päivän yhteiskunnassa. Osa niistä on varmaan meille hyvinkin tuttuja, mutta niistä voi sitten valikoida sen, minkä omalle kohdalleen kokee hyväksi. Ja sen jälkeen käymme vielä periaatteellista mietintää, että mitä siellä, kun lähden, pääsen kaupunginvaltuustoon tai pääsen joudun eduskuntaan tai virkamiehenä valmistelemaan merkittäviä näkökulmia asioiden hoitoon, niin mitkä siellä ovat ne konkreettiset kysymykset siellä taustalla, miten ne päätökseni ja ajatukseni sitten vaikuttavat asioihin. Ajankohtaisia ongelmia eri puolilla maailmaa, näihin hän vaikuttava kristitty toivon mukaan pystyy reagoimaan, ehkä sitten ennakoimaan tulossa olevia asioita, mutta jos katsotaan, mitä on tapahtunut ja ehkä tapahtumassa, niin löytyy tuossa kevyesti melkoinen luettelo, mutta sitä voi varmaan sitten kotona jatkaa. Olemme nähneet diktatuurien tilapäistä murtomista tuolla 1989-luvulla. Tässä tietysti Neuvostoliiton muutos oli hyvin suuri ja se vaikutti koko Itä-Eurooppaan.
mikä on kehitys tänään, sitä voi kukin arvioida. Se, mikä nimenomaan lännessä on merkille pantavaa, on äärimmäinen yksilöliberalismi, mutta tässäkin täytyy todeta, että tämä ei ole koko maailmaa kattava piirre. On tämmöisiä vapauteen ja liberalismin näkökulmiin perustuvia liikehdintä ja pyrkimyksiä eri puolilla maailmaa, mutta on myöskin erilaisissa yhteiskunnissa erilaisia vastaliikkeitä niille. Lännessä elämme tietynlaisen yltäkylläisyyden kohteena kohdalla ja keskellä tässä suhteessa. Ja muistutan siinä, että liberalismiakin sitä on hyvin, hyvin monenlaista taloudellisesta liberalismista alkaen. Sitten tähän aatteelliseen liberalismiin sana äärimmäinenkin on tässä tietysti äärimmäinen. Harvat ovat äärimmäisiä, mutta ikään kuin tämä yksilöllisyyden näkökulma on joka tapauksessa, varsinkin meillä lännessä, vahvasti vahvistunut. Uusi henkisyys ja uusi uskonnollisuus on myöskin elämämme piirteitä. Näistä on tehty kirkon piirissäkin tutkimuksia, miten suomalaiset ajattelevat asioista, ja niitä on luentojakin näistä pidetty, joita voi niistäkin löytää. Uskonnon lain, eli siis jos kristillisen uskon merkeissä ja sen lakiin viitaten puhumme, niin se helposti saatetaan kokea jopa syrjivänä vihapuheena noin äärimmäisillään. Eli silloin on kysymys sananvapaudesta ja uskonnon vapaudesta. On myöskin historiattomuutta ja historian väärentämistä. Seuraan mielenkiinnolla esimerkiksi Lähi-idän keskustelua, minkälaisia käsityksiä siellä vastapuolet esittävät toisistaan. Ja miten esimerkiksi meidän kristityille tärkeän Israelin kansan ihan maallisen historian tapahtumia esitetään ei-tapahtuneeksi. Annetaan ihan uusia tulkintoja siitä, mitä siellä nyt vaikka Jerusalemissa on tapahtunut viimeisten vuosituhansien aikana. Se on mielenkiintoinen ja vakava ilmiö. Opinnin suhteellistaminen kirkkojen piirissä, sitäkin tapahtuu. On utopioita tai ainakin visioita ihmisten kyvystä ratkaista ongelmia. On aika vaikea sanoa, antaa kristittynä sitten realistista ohjelmaa jonkun yhteiskunnallisen ongelman hoitamiseen tai todeta, että jo syntiin lankemuksesta asti me olemme tämän ongelman kanssa painineet. Vaikkapa muistutamme, että Jumala antoi tehtäväksi viljellä ja varjella maata ja syntiin lankemuksen jälkeen teemme sitä sitten, ottamme hiessä. Jos joku toivoo, että ongelmat ratkaistaan, ihmisten toimesta pystytään ratkaisemaan ja myöskin luontosuhteen ongelmat pystytään ratkaisemaan, niin ehkä hän kokee, että meidän puheemme siitä, että olemme täällä syntiin lankenneessa maailmassa, että se on jonkinlaista vastuun pakoilua. Ja silloin keskusteluyhteys jo siinä heikkenee. Uskonnonvapauden rajoitukset, jopa vainot monissa maailman maissa. Tässä nyt ihan muutama keskustelun ja puheen aihe, jota kristitty vaikuttaja joutuu hoitamaan. Jos otetaan sitten ihan arkisemmasta elämästä, niin asioitahan löytyy runsaasti. Minkälainen sosiaaliturva, kuka sen rahoittaa, nykyiset työssäkävijät vai tulevat työssäkävijät, miten terveydenhuolto hoidetaan, miten koulumaailma rauhoitetaan niin, ettei ole kiusaamista, taikka miten katujemme turvallisuus hoidetaan niin, että ei ole huumeita ja niin edelleen. Kyllähän vaikuttavan yhteiskunnallisen ihmisen huolten lista on oikeastaan aika loppumaton, ja jos hän itseensä ja ympärilleen katsoo, niin näitä huolia löytyy sitten jopa enemmän kuin niitä ilonaiheita ja stressinkin tästä kaikesta voi tietysti saada, varsinkin jos ajattelee, että nämä jotenkin minun ja nopeasti pitäisi sitten ongelmat ratkaista ja hoitaa. Foorumit, joilla voi esiintyä, jossa sitten se vaikuttava kristitty, tämä on aika mielenkiintoinen otsikon osa myöskin, vaikuttava kristitty. Joskus tulee mieleen, että me kristityt olemme pikkasen joskus ja useinkin syrjään laitettuja. Meitä sitten kysytään, jos on tarpeen kysyä, ja se, että tässä ajan hengessä, jossa erilaisia haasteita on, erilaisia virtauksia on, niin harvemmin meiltä ensimmäiseksi kysytään. Mutta silti me pyrimme, teemme parhaamme
pidämme lamppua palamassa ja lamppu on myöskin esillä, emme laita sitä sinne vakkaan eikä sängyn alle eikä piiloon. Foorumit, joilla voi esiintyä, tässä nyt pieni luettelo, kansainvälisesti vain harvat siihen pääsevät, joutuvat. Ja ei ole aivan helppo sitten kansainvälisillä areenoilla todeta, että teen sanon toimin tällä tavalla nimenomaan kristittynä. Siinä tulee jo helposti vähän, sanotaanko silmäkulmien siristystä sitten, miksi hän tuon sanoo. Meillä on EU-parlamentti, sinnekin valitaan Suomesta tietty määrä ihmisiä, joka viides vuosi. Suomen hallinnossa on paljon virkoja. On eduskunta, johon siis valitaan 200 henkilöä joka neljäs vuosi. On puolueet ja eturyhmät, kunnallinen taso, valtuustot ja lautakunnat, johtokunnat. Useinhan se vaikuttaminen tältä tasolta sitten alkaa. On oma lähiympäristö, on erilaisia omia yhteisöjä, joihin voi vaikuttaa. Ja sitten on se, joka näitä kaikkia koskee, on väärinymmärretyksi tulemisen vaara ja siihen liittyen sitten vielä suurempi vaara, vaikenemisen vaara. Mutta sanoisin, tästäkin voi sitten valita, mikä on minun kutsumukseni. Ei kannata yrittää yli voimiensa, kannattaa tehdä kutsumuksensa ja sen mukaan niin kuin kokea, jaksaa, tietää osaavansa ja yhdessä toisten kanssa. Mitään näitä ei koskaan tehdä yhdessä. Aina pitää olla joukko, jonka kanssa tehdään asioita. Voi myöskin siis miettiä, mihin vaikuttaisi. Tässä yhteydessä en käy läpi hengellistä regimenttiä, kirkkojen tehtävää, julistusta. Siellä on hoitoa, vaikka usein juuri sen kautta elämän motivaatio syntyy ja löytyy. Ilman kirkkoja ja seurakuntia kyllähän suomalainen mielenmaisema olisi aivan toisenlainen. Tarkastelen tässä puheen loppupuolella maallisen regimentin eräitä näkökulmia yhteiskuntatieteiden ja raamatun valossa ja näkökulmasta. Kun olen itse näitä 1970-luvun alusta asti pohdiskellut enemmän ja vähemmän, niin laitoin tähän nyt vähän lainausmerkeissä leikkisesti, että saat riemuvuoden jakson, eli 50 vuoden verran pohdintaa ja pohdittuja ajatuksia mukaan. Mielestäni on 7 näkökulmaa, joilla voimme vertailla erilaisia utopioitakin, ideologioita, uskontoja ja ajatuksia. Joudumme jakamaan erilaisten aatemaailmojen opetukset ja ihanteet tarkasteluun 7 kriteerillä. Nämä 7 kriteeriä on aika toimivia, hieman valikoiden myöskin sinun palvelutyöhösi vaikuttavana kristittynä tämän päivän yhteiskunnassa. Haluan nämä 7 näkökulmaa nostaa esille, jotta huomaamme, että on hyvinkin erilaisia asioita, on hyvin vakavia asioita ja on hyvin suuria asioita. Ja ennen kaikkea kukaan ei niitä hetkessä kaikkia kuntoon laita. Nämä 7 kriteeriä mahdollistavat myöskin sinänsä hyvin erilaisten oppia elämänjärjestelmien oikeudenmukaisen vertailemisen ja saattaa auttaa siinä suhtautumisessa sitten toisin ajattelijoihin, joita toki yhteiskunnallisissa asioissa runsaasti löytyy, jos on jotkut kriteerit siitä, mitä itse pitää tärkeänä ja pyrkii vaikuttamaan, niin on sitten helpompi miettiä, että mitä nuo toiset sanoivat, ajattelivat ja miksi tällä tavalla sanoivat. Onko tämän 7 kriteeriä joku erityinen luku tai määrä? Voi olla, että voidaan puhua 6 tai vaikka 9 kriteeristä, mutta itse tässä pohdiskelussa, jossa näitä myöskin kirjoja olen kirjoittanut, olen tähän määrään päätynyt. Ei se ole mikään välttämättä tässä erityinen luku, mutta silläkin määrällä aika hyvin pärjää. Ja nyt jos ajattelet vaikuttamistasi kristittynä nykyyhteiskunnassa, niin tämmöisiä ulottuvuuksia siellä löytyy, tämmöisiä haasteita. Elämisen olosuhteet, naapurit, voidaan puhua ulkopolitiikasta, on talouspolitiikka, eli talouden moraalikysymykset, on 4. yksilön moraalikysymykset. Sitten on vähän mietittävä yhteisöllisyyttä ja rakenteita, eli minkä kautta tämä kaikki hyvä, mitä tavoittelemme, sitten tehdään. Vähän mietittävä uskon ja järjen suhdetta yhteiskunnissa. Sehän on viimeisen 500 vuoden aikana ollut hyvin
suuri kamppailulaji länsimaisessa eurooppalaisessa kulttuurissa. Ja tietysti tänä päivänä tiedämme, että järki ja tiede on se, joka pyrkii ja haluaa kaikki ratkaisemaan, mutta ehkä meillä on jotakin uskostakin sanottavaa. Ja kyllähän kaikkien suurten kysymysten äärellä mietitään myöskin sitä seitsemättä kohtaa, kuka pelastaa, kuka sitten niitä umpikujista meidät lopulta auttaa. Yllättävän mielenkiintoinen politiikan agendan luoja on myöskin Raamatun tärkein opettaja, siis Jeesus, ennen Jeesusta tärkein opettaja Mooses. Hänhän käsittelee monia meidän ongelmiamme ja hänen kauttansa annettiin moniakin ratkaisumalleja Israelin kansalle, joka oli sieltä Egyptin orjuudesta lähdössä sinne kohti omaa maatansa ja kohti uusia tilanteita. He saivat monia ohjeita, joiden mukaan toimimalla asiat olisivat menneet paremmin kuin mitä Egyptissä meni ja hyvinkin. Ongelma tietysti on, jonka Raamatusta tiedämme, että monia asioita he eivät sitten käytännössä toimeenpanneet ja enemmänkin Raamattu kertoo siitä lankeamuksesta ja epäonnistumisesta. Mutta käydään kuitenkin läpi, mitä tuo Mooseksen laki antoi Israelin kansalle. Meillä saattaa olla varsin yksi oikoinen ajatus siitä. Se oli 10 käskyä ja hyvän elämän ohjeet ja se oli tietyt uhrisäännökset. Näinhän kirkon piirissä yleensä on opetettu, on jaettu Mooseksen laki 3 osaan. Siellä ovat uskonnolliset määräykset, jotka ihan oikein tulkitsemme. Ne ovat täyttyneet Kristuksessa, ei tarvita uhreja enää. Siellä ovat Israelin kansaa koskevat yhteiskunnalliset määräykset, eikä nekään semmoisena enää koske meitä. Näinkin on, mutta siellä on paljon opetusta, jonka taakse hieman katsomalla ja pohtimalla löydämme vastauksia langenpäitä myöskin itsellemme. Ja sitten kolmanneksi on tämä moraalilaki, joka tietysti kristallisoituu 10 käskyssä. Se on meitä ihmisiä kaikkina aikoina sitova, kaikkia kristittyjä sitova ja myöskin peili siinä mielessä, että sen valossa näemme, että emme ole vanhurskaita, emmekä oikea mielessä. Aivan oikein todettu tuo näkökulma. Mutta koska näkökulmamme myöskin tähän Israelin kansan lakikokoelmaan saattaa olla hieman, sanoisinko, yksi puolinen tai vajavainen, niin käyn näitä asioita läpi ja yritän niitä heijastaa sitten myöskin tämän päivän yhteiskunnallisen vaikuttamisen kysymyksiin. Mooseksen kohdallahan sanottiin siellä palavan pensaan ääressä, minä olen astunut alas vapauttamaan heidät, siis Israelin kansan egyptiläisten kädestä johdattamaan heidät siitä maasta hyvään ja tilavaan maahan, joka vuotaa maitoa ja mettä. Kukapa meistä ei toivoisi tällaista kohtalua ja mahdollisuutta itsellemme, ja kyllähän täällä hyvässä Suomen maassa paljon tällaista meillä onkin. Katsomme hieman vastauksia ja ratkaisuja, myöskin varoituksia näissä 7 näkökulmassa, missä määrin sitten nämä tavallaan hyvin utopistisetkin huikeat näkökulmat, miten yhteiskunta voisi oikein ja vanhurskaasti ja onnellisesti elää. Niissä on tiettyä utopian piirrettä ja raamatullisessa tulkinnassa teologian piirissä usein puhutaan premillennialismista. Kuulun siihen ryhmään, joka ajattelee, että Jumalan uudelleen luomisen ja ennelleen asettamisen työssä aikanaan nämäkin sitten näkyvät konkreettisesti toteutuneen asioina. Tiedän, että teologian piirissä on paljon muita käsityksiä. Postmillennialistinen näkökulma lähtee siitä, että evankeliumin julistus on kirkon erinomaisen tärkeä tehtävä, ja kun se työ on loppuun saatettu, sitten tulee viimeinen tuomio, eikä mitään tällaista rauhanvaltakunta-ajatusta ole olemassa. Ja tähän sitten saattaa liittyä hyvin erilaisia korostuksia. On teologia ja kirkkojen piirissä korostettu sitä, että kirkon tehtävä on tätä yhteiskunnallista hyvää edistää, ja se on ikään kuin diakonia, ja oikeudenmukaisuuden edistäminen on kirkon erityinen tärkeä tehtävä, tai tehtävä, vähintäänkin tehtävä myöskin evankeliumin julistamisen ohella. Ja sitten voidaan mennä toiseen ääripäähän, jossa ikään kuin maallisilla asioilla ei ole paljonkaan merkitystä. Mutta nyt me yritämme katsoa nimenomaan tätä maallisen segmentin osuutta ja 7 kriteeriä siellä.
Politiikassa vaikuttavana kristittynä joudut varmaan aina miettimään, minkälainen luonto meillä on, minkälaiset voimavarat meillä on, mitä voidaan viljellä, mitä voidaan varjella, mitä voidaan maaperästä kaivaa. Monia hyvin suuria kysymyksiä. Israelin kansalle tämä oli hyvin konkreettista. Egyptissä ei ollut omaa maata, työ oli rankkaa. Luvattiin parempi maa, joka heille oli luvattu esi-isille annetulla valalla. Maahan siis, joka tulvii maitoa ja hunajaa. Siinä oli suuri asia siinä, että sade kastutti maan, eikä sitä tarvinnut vettä kai sieltä nostaa Egyptistä. Ja on mielenkiintoista, että myöskin Raamatun äärellä voimme nähdä ikään kuin tulevaisuuteen. Paavali puhuu luomakunnan vapauttamisesta, turmeluksen orjuudesta. Näemme, miten Israelin profeetat puhuvat erityisistä paremmista oloista. Nuorin kuolee 100-vuotiaana ja niin edelleen. Voimme ajatella, että se väkivallattomasti saatu ruokavalio, joka oli siis Raamatun mukaan käytössä vedenpaisumukseen asti, senkin aika palaa siellä Raamatun profetioissa. Petoeläimet ja ihmiset ja ihmisten lähellä olevat eläimet kaikki kävelevät yhdessä kaikessa rauhassa. On tämmöinenkin näköala olemassa. Tänä päivänä tietysti poliitikkona joudut miettimään sitä, miten tämä yhteinen ruoka voidaan jakaa oikeudenmukaisesti, miten meillä itsellä riittää, mitä teemme kehitysmaiden, kehittyvien maiden hyväksi. Kuljetammeko kaikkia kaukaa kauas vai pääsemmekö lähiruokaan ja lähikulutukseen ja niin edelleen. Nämä ovat tällaisia suuria politiikan kysymyksiä ja helposti myöskin tällä kohdalla tehdään muutamista asioista sitten suuria poliittisia näkökulmia. Kyllähän tiedämme, että nämä kysymykset koulujen ruoka-aterioiden laadusta ja kansainvälisen kaupan säännöistä ja niin edelleen. Nämä ovat poliittisen päätöksenteon arki. Mutta näitäkin sinä joudut miettimään ja joudut ikään kuin kristittynä asettamaan tämän alueen kysymykset ja vastaukset siihen kokonaisuuteen, jonka Raamatun äärellä näet. Ja näet varmaan sen, että utopia onnellasta tässä suhteessa ei ole mahdollista. Se on todella utopia, mutta on jotakin, jota voimme tehdä jo tässäkin ajassa paremmin kuin tähän. Naapurit eli ulkopolitiikka, sehän oli entisaikaan Suomessakin vain hyvin harvojen osaamisen ja alaa ja ajateltiin, että ei siihen kaikkien ihmisten pidä kauheasti sekaantuakaan. Tänä päivänä otamme sitten Facebookissa ja somessa ja muualla kantaa sitten tällaisiinkin suuriin kantoasioihin ja tuntuu, että tässä viime aikoina on otettu kantaa muidenkin valtioiden ja kansojen piirissä olevien mielipiteisiin ollenkaan niin kuin meidän asioihimme, kuulumattomiin asioihin. Meillä on ollut varmaan paljon mielipiteitä niistä. Israelin kansan kohdalla monet kansat vaikeuttivat erämaan vaellusta. Luvattuun maahan oli juurtunut vakava epäjumalan palvelus, jopa ihmisuhreineen. Israelin kansa ei saanut sotia omaa voittoa tavoitellakseen, niin kuin siellä Ain valtaus luvattuun maahan tullessa meille kertoo tämän historian. Ja mielenkiintoinen näköala on siinä, että Daavidin ja Salomon aikana, jotka olivat tuollaista myöskin johonkin määrän asti hengellisen suuruuden aikaa, niin tutkijat ovat muistuttaneet siitä, että Israelin valtion yhteiskunnallinen laajentuminen silloin hyvinkin laajalle pohjoisessa ja etelässä liittyi siihen, että nämä naapurivallat olivat silloin heikossa tilassa. Että ikään kuin Jumala oli sallinut tällaisen tilanteen, jossa kilpailijat tai viholliset olivat heikkoja ja Israelin kansatilanne oli hyvä. Ja hyvin yleinen opetus Vanhan testamentin aikana oli aina luopuminen Jumalan suhteesta aiheutti sitten ongelmia myöskin naapurisuhteessa. Tässäkin suhteessa tarvitsemme lupauksia, jos joutuisit kristittynä poliitikkona kansainväliseen konferenssiin puhumaan rauhasta ja turvallisuudesta ja tulevaisuudesta, niin varmaan miettisit niitä realiteetteja, jonka keskellä olemme, niitä sopimuksia, joita Suomi on tehnyt, Suomen linjaa, joka on ollut hyvin selkeästi rauhan ja ystävyyden puolesta kaikissakin suhteissa. Suomella ei ole ollut varaa olla
kovin iso. Viimeinen puoli vuosisataa on sen kertonut. Vähän toisenlaisiakin tunnelmia joskus on tietysti ollut. Mutta voimme samalla kristittynä poliitikkona miettiä sitä, mitä hän Raamattu tästä asiasta sanoo. Siellähän on suuria lupauksia. Yksikään kansa ei enää kohota miekkaa toista vastaan eikä harjoittele sotataitoja. Tämä on Raamatun lupaus, jonka Jumala siellä useammankin profeetan kautta antaa. Uskon, että se on totta, ja tuonhan voi myöskin tavalla tai toisella tarjota niillä foorumeilla muistukkeeksi. Siellä puhutaan Israelin, Egyptin ja Assyrian, eli siis Israelista itään ja Israelista lounaaseen olevien alueiden yhteisestä rauhasta. Ne ovat siunauksena keskellä maata Israel kolmantena Egyptin ja Assyrian rinnalla. Sekin hyvin konkreettinen lupaus, jota emme ole vielä nähneet. Seuraavassa kirjassa yritän vähän pohdiskella nationalismin ja globalismin välistä suhdetta. Tänä päivänä vahva linjaus monien politiikan toimijoiden keskellä on tämmöinen globalistinen monikulttuurinen suuntautuminen. Se on helposti vähän utopinen, ylioptimistinen siitä, mitä voidaan saada aikaan, mutta myöskin tiukka kansallismielinen nationalismi on ongelmallinen, koska se rajaa ja helposti aliarvioi ihmistä. Varmaan meidän kristittyjen hyvä linja on vieraanmaallinen isänmaallisuus. Pidämme oman isänmaamme puolta kaikella areenolla, mutta osaamme olla myös kielkevällä tavalla vieraanvaraisia toisia kohtaa ja varsinkin heitä, joilla on hätä elämässä. Kolmas hyvin vaikea kristillisen kirkon historian kannalta vaikea asia on omistuksen ja rahan kysymys. Sellainen yleinen oppi, joka siis juutalaisuudessa ja myöskin roomalaiskatolisen kirkon historiassa on ollut koronoton kielto veljiltä ja sisarilta, eli siis saman uskoisten kohdalla. Israelin kansan historiassa ja siellä Mooseksen aikana orjien käyttö oli tavanomaista. Omaisuuden keskittyminen oli jo näkyvissä. Tänä päivänähän se on vielä omassa luokassansa. Katsoin juuri artikkeli, jossa todettiin, että 10% maailman ihmisistä omistaa 85% maailman rahaksi lasketusta omaisuudesta. Se on tietysti pikkasen myöskin mielikuvitteellista, koska osa rahastahan ei perustu mihinkään reaalitalouteen. Kuninkaiden valta oli hyvin suuri. Köyhille ei normaalioloissa käynyt kovin hyvin ja huonoina aikoina vielä huonommin. Siksi on hyvin mielenkiintoista se, mitä Mooseksen kautta Israelin kansan lapsille annettiin ohjeeksi. Siellähän kaikille perheille tuli jakaa maata, kun maahan tultiin. Sitä piti jakaa kaikille osittain myöskin arvomalla, niin että kaikki saivat oikeudenmukaisen osuutensa. Kuningasta ei alun perin suositeltu ollenkaan, ja kansalaiset olivat tässä taloudenhoidossakin onnistuneet parhaiten, jos he olisivat noudattaneet lakia siellä omaehtoisesti. Sosiaalista velkaa köyhtyneelle lähimmäiselle tuli antaa ilman korkoa, ja sitten sabattivuotena, seitsemäntenä vuotena, sai velat anteeksi. Riemuvuotena, joka oli siis 50. vuosi, sai palata omalle tai sukunsa perintömaalle suorastaan korvaukset. Ja sittenhän laissa oli paljon tällaisia yksityiskohtaisia ohjeita, että köyhät ei saanut ottaa pantiksi vaippaa yli yön, mittojen ja painojen tuli olla oikeita ja niin edelleen. Paljon tällaista oikeudenmukaisuutta ja kohtuullisuutta koskevaa säännöstöä siellä oli. Jos tästä vedämme johtopäätöksiä tähän päivään, niin se ei varmaankaan ole se, että menet asuntovelkasi kanssa vankijohtajan pyhäjälle ja sanot, että tätä on nyt 6 vuotta maksettu, että sapatti vuosi läsnä, että voitaisiko tämä nyt sopia. Tästä ei ole kysymys. Tuo oli sosiaalista huoltoa ihmisten ongelmatilanteessa asioiden kanssa pärjäämistä. Meillä on omat lakimme, joita me kristittynä täällä Suomessakin ja maailmassa noudatamme, mutta voimme oppia tästä hyvin paljon. Siis oikeudenmukainen talous on tarkoitti Israelin kansan keskuudessa sitä, että oli mahdollisuus tehdä työtä, oli velvollisuus tehdä työtä omaksi hyväkseen. Ja jos se katkesi maan myynnin vuoksi tai muuten, niin siihen sitten päästiin takaisin.
oli tuo ihmeellinen riemuvuosi, jota tosin Israelin kansassa ei valitettavasti tiettävästi koskaan noudatettu. On usein kysytty, että oliko näitä samoja säännöksiä siellä Hammurabin laissa tai jossakin muualla. Sieltä eivät ole tutkijat pystyneet osoittamaan. Samanlaista on joitakin määräyksiä, joissa kuninkaat ovat määränneet, että tehdään uudelleenjakoa ja parannetaan oikeudenmukaisuutta, mutta Israelin kansan lain ideahan oli, että kansa olisi sitä ihan omaehtoisesti itse tykönensä noudattanut ilman tällaista keskitettyä valtaa. Mutta kuten sanottu, ihanteet jäivät tekemättä. Raamatusta löytyy mielenkiintoisia näkökulmia myöskin tulevaa. Hesekiel, joka on hyvin mielenkiintoinen profeetta, puhui Israelin kansasta palanneena, Raamatun juhlia noudattaneena ja niin edelleen. Se ehkä eräs mielenkiintoisimmista Hesekielin toteamuksista on se, että kun maata, eli siis tätä työn mahdollisuutta jaetaan kaikille kansan jäsenille, niin sama osuus annetaan myös valitun kansan keskuudessa lapsia synnyttäneille vierasheimoisille. Eli yhdenvertaisuus löytyy myöskin sieltä tässä suhteessa. Muutenkaan Raamatun tekstissä ja ajattelutavassa ikään kuin valtiot ja keskitetty vallankäyttö ei nouse keskeiseksi. Raamattu ei ole valtiokeskeinen, vaan se on enemmänkin kansakeskeinen, mitä kansa ja ihmiset tekevät, ja se, että laki olisi siellä sydämessä noudatettuna todellisuutta. Neljäs on tämä yksilömoraalin ulottuvuus. Tämähän on asia, josta meidät kristityt suomalaisessa ja eurooppalaisessa politiikassa varmasti parhaiten tunnetaan. Emme ole ehkä kyenneet valtavan hyviä talouspoliittisia ratkaisuja tarjoamaan. Meillä niitä on ollut, mutta suuremmat voivat ovat halunneet sitten ne pitää hallussansa. Ehkä emme ole aina pystyneet parhaita ulkopoliittisia linjauksia saamaan läpi. Olemme varmaan olleet selvillä käsityksillä siitä, miten rauhaa naapureiden kanssa rakennetaan ja miten myöskin luomakunta hoidetaan kohtuullisesti. Ja näissä kaikissa teemoissa, joita tässä nyt on kolme jo käyty läpi, niin meillä on ollut kristittyinä paljon enemmän hyviä ajatuksia, periaatteita, näkökulmia kuin mitkä ovat tulleet julkisesti vastaanotetuiksi. Viittaan tässä ihan löysästi myöskin tuonne Yhdysvaltoihin, jossa oli tunnetut vaalit joku aika sitten. Siellähän oli myöskin pienempien ryhmien presidenttiehdokkaita, joista juuri mitään ei puhuttu. Solidaarisuuspuolue, Solidarity Party, oli siellä eräs tämmöinen pieni ryhmä, joka halusi noista kristillistä näkökulmaa, kristillisdemokraattista näkökulmaa politiikassa tuoda esille. Usein suuret voimat jylläävät julkisuuden kautta ja hyvätkin ajatukset saattavat jäädä vähän syrjään. Mutta tämä yksilömoraalin alue on ollut juuri se, jota usein on haastettu, kun olemme kristittyneet ja sanoneet siitä selkeästi joitakin asioita. Ja tämä alue on vanhasta testamentista kaikkein selkeimmin siirtynyt myöskin Uuteen testamenttiin ja koko kirkon historiaan. En nyt puhu sieltä Abrahamin ajasta tai niistä tilanteista, joissa on tässä suhteessa ollut omia käytäntöönsä. Puhun Jeesuksen sanojen mukaisesta avioliitto- ja perhekäsityksistä ja säännöksistä. Alussa Jumala loi, tarkoitti miehen ja naiseksi elinikäiseen suhteeseen ja avioliittoon. Tämän näkökulmahan Jeesus vahvistaa. Tässä näkökulmassa pitää myöskin 10 käskyä lukea ja ymmärtää, riippumatta siitä, mitä siellä vanhan testamentin ajassa eri yhteyksissä tapahtuu. Sitten on näitä vähemmän ristiriitoja aiheuttavia kysymyksiä. Ei saa sanoa väärää todistusta, ei himoita lähimmäisensä omaisuutta, ei varastaa ja niin edelleen. Nämä ovat sitä helppoa aluetta 10 käskyssä, joita ei haasteta. Sitten jo kysymys. Älä tapattaakaan, älä murhaa. Siinä on hyvin jyrkästi erilaisia käsityksiä. Nimenomaan syntymättömän ihmiselämän suojasta. Onko ihminen jo hedelmöityksestä asti, niin kuin me kristityt Raamatun pohjalla ymmärrämme, ajattelemme. On myöskin muita käsityksiä, jotka korostaa sitten ihan eri seikkoja ja ovat siinä mielessä
eri linjauksia. Mutta kaiken kaikkiaan 10 käskyä nimenomaan inhimillisen elämän käskyjen osalta voi sanoa, että se on eräänlainen nykyaikainen ihmisoikeuksien julistus. Sinun oikeutesi on minun velvollisuuteni ja minun oikeuteni on sinun velvollisuutesi. Ilman tätä vastavuoroista ajattelua, niin mikään yhteiskuntahan ei pysty pysymään pystyssä. Ja siinä mielessä kristittynä, vaikuttavana kristittynä nykypäivän yhteiskunnassa sinulla on sekä hyvä sanoma, nämä ovat ikiaikaisia periaatteita, juuri näin oikeudet pitää järjestää, mutta sinä joudut myöskin keskustelun keskiöön silloin, kun selkeästi loppuun asti tuot esille Raamatun ja 10 käskyn linjauksen näistä elämään ja avioliittoon liittyvistä kysymyksistä. Tätähän me olemme tätä keskustelua nähneet nyt jo hyvinkin pitkään. Ja on selvä, että varsinkin täällä lännessä, jossa Raamatun periaatteita kuitenkin usein opetettu, niin harva meistä pystyy elämään ilman, että meillä ainakin takaraivossa olisi muistissa ja tiedossa Jumalan käskyjen periaatteet ja oikeudenmukaisuuden vaatimus. Olennaistahan on se, että laki on ihmisten sydämessä, ei ulkoapäin saneltuna. Ja sanoisin näin, että tähän 4. alueeseen liittyy hyvin vahvasti se Raamatun lupaus, jossa jo Vanhan testamentin profeetat toteavat, että minä annan lakini teidän sydämiin ja heidän sydämiinsä. Eli henkilömoraalissakaan ei ole tärkeää vain laki ja sen noudattaminen, vaan myöskin uudestaan alkaminen, anteeksi saaminen ja pyytäminen. Koko kristillisen julistuksen kannalta tietysti varmaan meidän useiden henkilökohtainen kokemus on, että Jumala on syntikysymyksessä juuri näillä alueilla ottanut meidät kiinni silloin, kun hän on meitä kutsunut vahvemmin ja selkeämmin yhteyteensä hengelliseen herätykseen, johdattanut ehkä sitten harvemmin tuollaista synnin kokemisen ja tunnon roolia on sitten perinteisesti meillä ollut luontokysymyksissä taikka ulkopolitiikan kysymyksissä ja tietysti taloudessa sitten, jos olemme varastaneet, niin varmaan omatuntoa muistuttaa. Mutta tämä on ollut hyvin keskeinen asia. Tässä kohdassa 5, jossa lyhyesti yritän, koska aika alkaa lähestyä tuota pientä yhteistä keskusteluhetkeä, on kysymys instituutioista ja yhteisöllisyydestä. Ja siitä siis lyhyesti sanoin jo edellä parinkin kertaa, että Jumalan käskyt ja laki ohjaa ihmistä ja kansaa yksilöinen mielialan ajatusten sydämen kautta, eikä ulkonaisten rakenteiden kautta. Ja tähän instituutiokysymykseen liittyy myöskin koko tämä hallinto, jossa niin kansallahan oli siellä jo Mooseksen peru ja 10 000 päämiehet. Oikeuden jakamisen periaatteet ajatus oli se, että käskyt tulivat Jumalalta ja kuuliaisuus tuli alhaalta kansan syvistä riveistä, niin kuin on tapana sanoa, näin oli tarkoitus. Mutta sitten kansa keksi siellä tuomarien aikana, Samuelin pojat eivät tehneet yhtä hyvää työtä kuin Samuel, ja alettiin kyllästyä tähän, ja ihmiset ryhtyivät siellä Samuelin aikana, siis ennen kuninkaiden aikana, pyytämään itsellensä kuningasta, ja periaatteena oli nimenomaan, että hänen kuninkaan pitäisi jakaa oikeutta ja johtaa meidän sotiamme. Eli oikeudenmukaisuus, tai jos oikein yksinkertaistetaan, kuninkaan piti turvata ruokaa ja rauhaa, siis ruokaa kaikille, eli oikeudenmukaisesti ja rauhaa sitten ulospäin. Tämähän on yleinen periaate kaikkialla maailmassa tänä päivänä hallinnon ja hallitsijoiden ja näiden meidän järjestelmien pitää turvata oikeudenmukaisuutta kaikille ruokaa ja kaikille rauhaa ja usein myöskin mieluummin vähän enemmän meille kuin tuonne jonnekin muualle, näinhän me usein ajattelemme. Eli instituutioilla on ollut ja on tänäkin päivänä suuri rooli ja merkitys, ja niitä toki tarvitaan vaaleja, hallitsevassa asemassa pitää olevan ja pitää aikaa jo vaihtaa, se on demokratia, on parlamentit, on työväenliike ja työnantajat, armeija, poliisia ja palokuntaa ja niin edelleen, ja tätä kaikkea todella järjestäytynyt yhteiskunta tarvitsee, ja Paavalikin kehotti juuri rukoilemaan esivallan puolesta kuninkaan, niin kaikkien esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hyvää elämää. Mutta sinänsä
ihannejärjestelmä ei ole tällainen runsas instituutioiden määrä, vaan hyvä yhteisöllisyys toteuttaa monia periaatteita ilman tiukkoja järjestelmiä. Instituutiothan tulevat usein myöskin kalliiksi. Hesekiel, joka maalaa tulevaisuutta, siellä hän muistuttaa, että kuninkaaksi voidaan valita tämmöinen heimoruhtinas, Narsi, jonka nimeä hän käyttää, joka muuten tällä hetkellä on Israelin valtiossa presidentin arvonimi, henkilö, joka ei kerää itselleen omaisuutta eikä tee väärinkäytöksiä, on ikään kuin ykkönen vertaistessa joukossa, niin kuin joskus on tapana nähdä ja sanoa. Ja Raamatun tekstien äärellä ymmärrän niin, että tulevassa maailmassa nähdään myöskin uudistuneita kansoja ja yhteisöjä yhteistyöhön kykeneviä. Eli kun käytännön politiikassa joudut miettimään sitten, mitähän kaikkia rakennettaisiin ja tehtäisiin, niin joudut myöskin tätä kysymystä miettimään. Tarvitaanko tähän lakiasetus, joku uusi järjestelmä, joku uusi yhteisö, joku systeemi, vai onko tässä nyt jotakin, jota kansalaiset ja kansalaisyhteiskunta pystyisi itse toteuttamaan ja järjestämään ja hoitamaan. Tämäkin on sitä politiikan kauraa, niitä suuria kysymyksiä, jotka eivät yksittäisenä asiana kovin usein tule agendalle, mutta on pidettävä myöskin mielessä. Kaksi viimeistä asiaa vielä. Tieteen ja uskon ja järjen suhdehan on tietysti hyvin suuri kysymys. Eurooppalaisessa kulttuurissa siitä on kilpeä kalisteltu ja mielipiteitä vaihdettu tuolta 1500-luvulta alkaen. Otan vähän Mooseksen näkökulmaa. Käskyt olivat suojelemassa elämää, mutta itse asiassa Mooseksella on monia mielenkiintoisia näkökulmia, jotka voitaisiin vähän tänä päivänä kysyä, olivatko ne suorastaan lainausmerkeissä tieteellistä tietoa. Hän muun muassa kielsi kanssakäymisen petolintujen ja lepakkojen kanssa tuolla 5 Mooses 14. Eihän kukaan ymmärtänyt silloin viruksia, mutta nyt me ymmärrämme, miten tällaiset petoeläimet ja myöskin lepakot voivat sitten olla todella vaarallisia. Sieltä voi lähteä sitten ketjuun sairauksia, jotka nyt tässä tapauksessa sitten ovat johtaneet ihmiseltä ihmiselle tarttuvan taudin muoto. Mielenkiintoinen kohta 2 kieltoluettelossa löytyy tuo sana lepakkokin. Riemuvuosi, omaisuuden palauttaminen aikaa, jo olisi estänyt marksilaiset tyranniat. Usko, niin tässä tuli tuo 5 Mooses 14 toiseen kohtaan, mutta se on myöskin 3 Mooseksen kirjan kohdassa. Usko luomiseen johti ihmisen ajatuksen johdonmukaisuudesta. Ja tämä on ehkä ollut sellaisen nykyaikaisen tieteen yksi perusperiaatteita. Johdonmukaisuus ja ennakoituvuus ja toistuvuus, toistettavuus. Jumala loi asioita järjestykseen. Ja ensimmäiset tieteen perustajat Euroopassa eivät suinkaan olleet ateisteja, vaan olivat vahvoja kristittyjä. Otan nyt hieman lapsellisen esimerkin, kännykkä, joka meillä kaikilla on. Mitäpä siinä olisi sellaista, jotta Jumala ei alun perin olisi luonut erilaiset metallit. Käytämme erilaisia ilmakehässä avaruudessa olevia ominaisuuksia hyväksemme, jotka olemme löytäneet sieltä, jotka meidän sanomiimme välittävät ja niin edelleen. Olemme tässä suhteessa, ihminen on luova. Hän asettaa asioita uuteen järjestykseen, jossa ne antavat ihan uutta käytettävyyttä, mutta niin ajattelen Jumalan alun perin luomasta materiaasta ja niistä todellisuuksista, jotka hänen ajatuksissaan ovat olleet. Rohkenen näin sanoa meitä varten. Reformaation jälkeinen tieteellinen kehitys on ollut hyvin tärkeä. Merkittävät kristityt olivat siitä mukana aloittamassa. Kellepä meistä olisi jotain pahaa sanottavaa lääketieteestä. Se on suuri Jumalan lahja ja ihmisten nahkeruudella ja luovalla työllä toteuttama. Mitä tulee luomiseen ja Jumalaan, niin niistähän tieteellä ei oikeasti ole ratkaisevaa sanottavaa. Emme voi tieteen merkeissä sanoa, että Jumala ei ole olemassa. Sehän ei asetu ollenkaan edes tieteen käsittelyn piiriin. Eli voimme hyvin vahvasti uskoa Raamatun ilmoitukseen ja todellisuuteen ja täysimääräisesti käyttää tietoa ja tiedettä hyväksemme. Israelin kansa osaavana ja lukevana kansana on
hyvä esimerkki siitä, miten pohtimalla on päästy pitkälle. Muistamme monet Nobel-palkinnot tuon kulttuurin piirissä. Ja viimeiseksi jonkun täytyy tuoda toivo. En käy nyt näitä erilaisia ideologioita tässä läpi, niihin voi noissa kirjoissani tutustua. Jos tässä voi hieman vilauttaa, niin viimeisin kirjani Toivon tulevaisuus on tällainen kirja, jossa on näitä mietitty ja sitten myöskin kirjani uutta yhteisöllisyyttä etsimässä. Käyn näitä eri aatesuuntien periaatteita lävitse noin laajemmassa mittakaavassa. Mutta kaikissa politiikassa vaikuttavissa ryhmissä, vaikka se olisi hyvin materialistinenkin tai vain tämän ajan hyvinvointiin keskittyvä liike, siellä on aina joku ajatus. Helpoimmillaan ajattelemme, että kun kaikki kehittyy, kauppa vapautuu ja keksimme uusia asioita, niin ihmisten onni ja hyvinvointi tässä ratkaisevasti kasvaa. Aina on joku ajatus siitä, miten me pärjäämme. Kristityllä on aina mielessänsä niin toivo Jeremian luku 23 ja eräät muut Raamatun kohdat, jossa ja vanhan testamentin aikana muistutetaan Raavinin suvusta nousevasta vanhuskaasta versosta. Hän on kuningas, joka hallitsee viisaasti ja saattaa maassa voimaan oikeuden ja vanhuskauden. Hänen aikanaan Juuda saa avun ja Israel elää turvassa. Eli tätä ruokaa ja rauhaa. Ruokaa ja rauhaa ja oikeudenmukaisuutta, joka sitten on uuden testamentin myötä näköala. Kaikkia kansoja kutsutaan tähän samaan. Mutta siellä on myöskin tämä tärkeä. Häntä kutsutaan tällä nimellä Herra on meidän vanhuskauta. Seurakunta odottaa Kristuksen paluuta. Teologiassa siitä on erilaisia näkökulmia. Itse olen tämän premillennialistisen käsityksen kannalla Kristuksen paluussa. Sen jälkeen myöskin hänen luomakunnassaan Jumala tekee uudelleen asettamista, uudelleen luomista toisenlaiseen maailmaan. Mutta näitä voimme Raamatun sanan ääressä pohdiskella. Peruskorjaus on mahdollinen. Ilmestyskirja muistuttaa, sielunvihollinen sidotaan, Jeesus palaa. On hyvä kristittynä pitää mielessä se, että Jeesus on itse asiassa tullut vaikuttamaan jo moneenkin kertaan. Hän oli mukana luomisessa. Hän vaikutti Israelin kanssa historiassa ja laissa. Hän syntyi ihmiseksi ja Raamattujen mukaan hän tulee kerran suuressa kunniassa. Hän, joka otti meidän kipumme ja syntisairautamme kannettavaksi. Sekin on todellisuutta tämän maailman keskellä. Tässä olen vielä kalvossa laittanut näitä muutamia muita toivonäkökulmia. Onko se kauppa ja markkinat työväenliikkeessä? Radikaalissa marksilaisuudessa oli ajatus työväenluokan diktatuurista. Onneksi tuo teoria on nyt jo mennyt maillensa. Siialaisessa islamissa on oma ajatuksensa Mahdin paluusta, joka tuo sitten onnen ja paremman ajan. Nämä samat kysymykset esitetään siis hieman eri muodoissaan kaikissa uskonnoissa ja poliittisissa järjestelmissä. Et varmaan ihan arjen politiikassa joudun näin suuria vastauksia antamaan, mutta ne ovat ikään kuin aina taustalla, kun mietit, mitä hyvää voisin luvata, kun lähden politiikkaan, niin silloin aina kannattaa miettiä, mikä sitten on sitä realismia, mikä on mahdollista ja mikä on myöskin rehellistä. Emme me kristittyinä voi kilpailla suurten aineellisten lupausten antamisessa politiikan piirissä. Ja luulen, että ihmiset eivät tehnyt enää tänä päivänä sillä tavalla mieltänsä kiinnitäkään kuin ehkä joskus ennemmin. Meillä pitää olla näkemys hyvästä elämästä ja paremmasta elämästä ja mitä se kristityn vaikutus on.